Minä olen Jonne ja tervetuloa Jonne 400 viimuttinen spesiaali. Pisto! Mitä? Mitä ne oli noin kolme lasku? Minä olen Matias Käkelä, Hulted Production, niin tuottaja ja leikkaaja ja yömässä. Mitä on? Kuka sinä olet? No minä olen Aki Kela ja olen Hulttiossa näyttelin tätä Jannea, Jonnen hyvää ystävää ja parasta ja ainuta ystävä, joka sillä on. No niin, mä olin siis Henrikin roolissa, joka oli ennen agentti. Ja sitten sun vuoro. Mikä oli sun rooli? No mä esitin Risto Pylkästä ja Riston Jonnen kaukainen sukulainen. Mä en halua mennä kouluun. Nyppiä. Risto kanssa. Uikava. Tule siis. Olin Hulttiot Lyhärissä tällä kaudella kuvaajana. Mä toimin opettajana täällä ammattiopiston Luovilla mediaopettajana ja sitten taas se mun rooli varmasti niin kuin on lähtenyt tästä mun oikeasta reaalielämästä, eli olen opettajana Hulttioissa, mutta sanotaanko niin, että ehkä vähän semmoinen, ei varmaan ihan suora tämmöinen henkilökuva, mikä todellisuudessakin, vaan ehkä siinä on vähän kärjistetty joitakin ominaisuuksia itsessäni, mutta olen opettajana myös Hulttioissa. Minä en uskaltanut antaa tätä nyhostiksiä teille. Tosiaan, opettajana oleminen Hulttioissa, mitä se sitten käytännössä on ollut siinä se näyttelijän työ, niin mulla jää mieleen varsinkin tämmöiset hyvin epämääräiset luokkakohtaukset, missä mä luokan edessä puhallan tulemaan jotakin puuta heinää, kirjoittelen taululle jotain aivan sekavaa settiä ja olen hermostunut opiskelijoille. Mitä sinäkin siellä teet tähän tyyliin? Jos mun pitäisi jotenkin Hulttiot-sarja selittää, niin mä sanoisin sen, että se on vähän niin kuin tässä Kamulan Mikkaa lainat, että se on vähän niin kuin poliisiopistosarja, että kaikki hahmot siinä on tosi sekopäitä ja tämmöisiä omia persoonia. Ja voisin kanssa viitata pikkusin vanhoihin suomalaisiin sarjoihin, kuten Pintiöt tai vastaavat kummeli, mutta ei se kuitenkaan sketsiperäinen sarja ole, että siinä on aina juoni, joka jatkuu sitten seuraavan kauteen ja näin edespäin. Risto tuli varoittamaan Jannea ja kumppanit tämmöisestä pahuudesta, joka oli lähtenyt leviämään maailmalla. Ja Risto on tämmöinen jalkapallofani, tykkää katsoa jalkapalloa ja nukkua. Itse on ollut myös, mä oon ollut siis kahdessa roolissa, mä oon ollut Jonnen roolissa ja ollut vanginvartijan roolissa, koska siihen ei saatu ketään näyttelemään, mutta... Katsomus. Ketä on juntteja? Voi. Kenes tämä on? Tämä on minun. Tällä kaudella oli hyvin kehittävää. Joo, se ei nyt. Tällä kaudella oli hyvin kehittävä. Kehitti kuvaamistaitoja. Kokemuksena tämä näytteleminen opettajana Hulttioissa, niin se on ollut kyllä aika mielenkiintoinen, mutta samalla se, jos mä oon näytellyt sekavaa opettajaa, niin se on ollut mulle sillä lailla sekava kokemus, että mähän oon ollut vaan jossakin yksittäisissä kohtauksissa, mä oon sivuhahmona siinä. Ja silloin mun rooli on niin kuin siitä juonesta, niin mä en ole välttämättä ollut niin perillä aina, että mitä on kuvattu. Ja se on ollut tosi mielenkiintoista nähdä sitten lopullinen, aina sitten se lopullinen versio, missä se mun osuus siihen tarinaan niin kuin nivoutuu, koska monesti kun mä oon ollut mukana, niin mä en ole ihan oikeasti tajunnut, että mitä hittoa tässä, mikä tää kohtaus on, mitä tehdään, mihin tää liittyy, ketään nää, kyllähän mä nyt jonkun pönää on muista jo ja päähenkilö, mutta siltikin mulla ei ole niin juonesta välttämättä minkäännäköistä hajua, mitä siellä tehdään, ja silti mä oon sitten ollut messissä siinä, ja siinä mielessä se on ollut kyllä mulle semmoista, sanotaanko, että aika sekaavaa settiä, mutta ehkä se näkyy siinä mun roolissakin.
Ja mun kokemus hulttioista oli no, tää vuosi on ollut aika niinku raskas itselle, mutta kyllä tästä on, tää on vienyt niinku ajatukset pois tästä niinku nykymaailmasta, tai ajatukset pois sille omista, helpottanut oloa ja päässyt tekemään sitä, mitä itse tykkää, ja se on se tämän asian niinku ykkönen, ja jokainen on ollut omanlaisensa, ja se on tästä, se tekee tästä hulttioista semmoisen omasta mielestä parhaan ja omanlaisen. Entäpä sinä? No, oma kokemus on, että se on ollut aina mukavaa. Se on ollut välillä raskasta töiden jälkeen lähteä, kun on ollut koulun kautta töistä, niin lähteä tänne, niin se on ollut raskasta vähän, että on ottanut voimille, mutta se on oikeastaan helpottanut sitten vähän, kun siinä on ollut mukaan vähän tunnin tai puoli tuntia niin alkanut kuvauksia, niin se on sille on ottanut semmoisen roolin siihen, että ei enää ollut semmoinen, mutta hyvä kokemus on ollut pitkä, niin kuin monta vuotta peräkkäin, niin tää on aina yhtä mukavaa ja hauskaa. Aina saa nauhoa ja aina saa kuunnella Jonnen erittäin komia huutoja siellä, kun se yrittää pelata. Ei tämä haittaa, mene. Tässä voi, mä voin voittaa tästä miljoonaa euroa, jos mä voitan sen tunneksi, ymmärrätkö? Oli pakko. Moro vaan kaikille. Mun nimi on Heikki. Ja mä oon näytellyt Huuttiot-sarjassa Pönä-nimistä hahmoa. Ja aikoinaan Huuttiot-sarjaa lähti siitä liikkeelle, kun me tubettajakollegani Mr. Matskun kanssa keksittiin, että ruvettaisiin kuvata semmoista nuorisosarjaa. Ja siitä se koko tuotantoidea lähti sitten liikkeelle. Ja mullehan kaavailtiin ekana kakkosroolia. Mutta mä sitten yhdessä vaiheessa päätin jäädä siitä kakkosroolista pois. Ja sitten mun keksittiin se oikea rooli, Pönän hahmo. Se kuuluu Jannelle ja Jonnelle, eikä sulle. Itse agentti. Teknisistä ongelmista mä voisin sanoa sen, mitä meillä tuli tässä vastaan, oli se, että mehän kuvattiin tuo aikaisempi jakso siis Luovin kalustolla. Niin meillä oli kokonainen varasto sitten käytettävissä kaikenlaisia ledejä ja kameroita ja vempaimia ja muuta. Ja sitten kuvattiin tosiaan Matiaksen tällä omalla kameralla, mikä on aika pienikennonen. Onkohan se joku V-lokkaamiseen käytettävissä oleva kamera tai joku vastaava tämmöinen. Ei kuitenkaan tämmöisiin suurempiin tuotantoihin. Ja eikä se linssi kovin valovoimainen ollut siinä. En kyllä muista tarkelleen speksejä siitä, mutta sehän sitten tarkoittaa, kun ei ledejäkään hirveästi ole ja joutuu pimeässä kuva, niin kyllähän sitä kohinaa tulee siihen kuvaan ja se kuva laatuutta kärsii melko paljonkin sitä. Missä me ollaan? Ai niin, me olemme täällä. Ei vitsi. Missä mun puhelin? Ei kun vittu, se sammu. Oi vittu, tuli kiroa. Aika monenlaista sekoilua joutunut tekemään tässä saanut tehdä opettajan roolissa. Ja tämä viimeisin varmasti oli sitten ehkä itselle se pahin, eli tämä kakkanaamio juttu. Eli meikäläinen vääntää sitten en siis väännä kakkaa, vaan väännän kakkanaamion päälle ja sitten semmoinen muovinaamio päälle, joka on muuten äärettömän tukala ja sieltä ei näe paljon mitään, niin se on aika haastava juttu. Ja sitten muistan, kun mä tässä samassa pihassa sen naamion päällä olin, niin siinä sitten joku kollega, kun meidän toinen opettaja, oliko se ohjaaja, oli nähnyt, kun mä siellä pyörin, niin se nauro katketakseen. No niin, että nyt sulla on niin kuin kunnon rooli päällä. Mutta monenlaista on. Se toinen, mikä mulla on jäänyt mieleen, niin jostain aikaisemmalta kaudelta, kun mä hengitän tuota muovipussiin puhalla menemään, mä oon saanut hyperventiloi siinä, niin kaikenlaista. Kankelasta pöljyyttä saanut tehdä. No ei siinä. Kiitoksia Exit Oululle. Kiitoksia nuorten pysikselle omasta puolesta. Ja että päästiin kuvaamaan teille näitä videopätkiä. Teknisessä ongelmissa mua eniten häiritsee justiinsa se, ei se kuva niinkään, mutta se äänet. Että jos äänet on epätasaisia, niin sitten se siihen on vaikea tavalla uppoutua siihen juoneen sitten, jos yksi henkilö
puhuu hirveän kaiun kanssa ja toisella on äänet kunnossa, niin mun mielestä äänen pitäisi olla niin kuin tasaista, että joko yhtä huonoa tai sitten yhtä hyvää jokaisella hahmolla. Että se on yksi asioista, mikä meidän pitää kyllä fiksoita niin kuin seuraavan kauteen. Ja sitten tämä Pönää, niin mun hahmona, no semmoinen isohko köriäs, jolla on R-vika. Ja se hahmo on myös kunnioituksena niille ihmisille, joilla oikeasti on R-vika. Pönää on semmoinen vähän päälle 24 vuotta täyttänyt, 25 about. No, toukokuussa 25. Ja semmonen ronski, reiku, luotettava, rehellinen, körikäs. On kotoisin Pelkosenniemeltä ja hänellä on veli nimeltä Pena. Ja molemmat on tullut Pelkosenniemelle, molemmat on tullut Ouluun Pelkosenniemeltä. Meillä viivästyi projekti aika paljon. Ja mä muistan sen syksyn, kun meillä oli hirveä kiire niitä pihakohtauksia. Mä muistan silloin, olikohan niinku yksi aste lämmintä silloin yhtenä päivänä. Me vaan, kaikilla huolella paitsi Olavilla oli takki, ei ollut takkia. Ja tuo Henrikillä oli teepaita päällä siellä yhden asteen lämpimässä ilmassa. Ja sekin oli hyvä, kun se joutui olemaan vielä maassa. Jää semmoinen loutainen maa. Semmoinen, just semmoinen niin kuin ilta, kun alkaa niin kuin syksyllä niin kuin tulemaan se kylmä ja alkaa se niin kuin jäätymään. Niin semmoisella maalla, kun se makasi siinä yhdessä kohin, niin se oli just niin kuin, että ja mä muistan siinä, kun mä mietin, että tohon jos se jäätyy, niin kuka sen onkin sen pois? Että kuka hakee lämmintä vettä, että jos se tohon jäätyy? Kun se oli kylmä ja kun se tuuli vielä jotain oikein, mutta niin semmoinen kylmä viimakin välillä siinä kävi. Niin se oli, että kuka sen siitä nyt sitten niinku aletaan niinku hakkee lapioa ja soukkaa, että jolla sen saa sitten, jos se jäätyy, niin pois siinä. Mä olin siis siinä, tää on niinku mun kolmas Hulttiot-projekti, missä mä oon ollut. Minäkin oon ollut nyt, tää on nyt neljättä kautta periaatteessa putkeen. No, mä oon joskus kauan sitten yläasteella tehnyt jo muutamia tämmöisiä, mutta tämä oli ensimmäinen kerta Hulttios. Aika monissa projekteissa on saanut olla mukana, jotka on lähtenyt alun perin opiskelijatöistä, niin kuin Hulttiotkin. Hulttioita nyt on, mä en tarkalleen tiedä, mutta ainakin, onko mä peräti kolmessa kaudessa ollut mukana? Pitääkö se paikka? Se täytyy kysyä ohjaajalta, mutta mulla on semmoinen käsitys, muistikuva. Mutta sitä ennen tietysti. Mä luulen, että aika paljon semmoista samanlaista oli tuossa ninja-agenteissa. Mulla oli itse asiassa hyvin samantyylinen opettajan rooli siinäkin. Sen vaan huomaa, että se on koko ajan kärjistynyt. Eli jotenkin vaan hullummaksi ja hullummaksi mennyt kausikaudelta tämä opettajan touhu. Pelottaa vähän, että jos jatkaisi, niin mitä sitä on seuraavaksi sitten, että mitä kakkanaamarin perää sitten. Hei, herätä, joku kakkanaamarin tyyppinä on kakkakokkari, kun yritin varastaa. Okei, okay, no, tätä oli mukava tehtä ja näin, ja neuvoisin, että kannattaa katsoa, että tämä on aika hauska omasta mielestäni. Monihan aina luulee, että tämä on niinku tämmöinen elokuva tai sarjat, niin ne on totuutta ihmeellisempää, mutta kyllä se on niin, että kyllä se on totuus siellä takana jollakin tavalla. Että ei näitä syntyisi, ellei olisi niin mielenkiintoisia hahmoja, joista sitten ottaa se esikuva ja malli näihin hahmoihin. Että kyllä sieltä löytyy monta hahmoa sellaista, mistä mä itse tunnistan ainakin. Jotain tuttu. Kiitoksia kaikille, jotka olette jaksaneet katsoa ja silleen niin ja käykäähän tämä katsomassa ja toivottavasti tykkäätte. Ennen kaikkea kiitos siitä, kun olette katsoneet tätä jaksoa, mitä ollaan tehty. Toivottavasti olette jatkossakin mukana. Eiköhän me saada jotakin materiaalia lisää laitettua ja nähdään sitten uusien Hulttiot-videoiden parissa mahdollisesti tulevaisuudessa ja kannattaa käydä katsomassa mun TMNH1 kanava YouTubesta sekä Mr. Matsku. Ekat siinä. Tämä oli tässä. Kiitoksia.